Moikka! Mä oon Jenna Someturvalta. Tervetuloa seuraamaan Someturvan ihan ensimmäistä True Crime-videota. Tässä videossa mä tuun kertomaan teille tapauksesta, jossa huhujen levittely somessa eskaloitui kaupunkimellakaksi ja rikokseksi. Erilaisten kysymysten avulla niin te saatte osallistua selvittämään, että miten tämä tilanne eteni ja miten kannattaisi toimia tilanteessa, jossa huhut leviävät netissä. Joulukuussa vuonna 2012 ruotsalaisessa kaupungissa Göteborgissa luotiin Instagram-tili, jolla levitettiin huhuja ja juoruja kaupungin nuorisosta. Tilin nimeksi annettiin GBGs Orros. Tilinpitäjät pyysivät ihmisiä lähettämään heille huhuja ja kuvia kaupungin nuorisosta. Nämä huhut ja juorut julkaistiin sitten tilillä. Tilin julkaisut vaihtelivat, mutta yleensä ne koostuivat kuvasta sekä juoruista, huhuista tai väitteistä kuvan henkilöstä. Juorut koskivat usein henkilön seksuaalisia ja yksityisiä tietoja. Tapauksen parissa työskennellyt asianajaja kuvailee julkaisuja SVT:n haastattelussa selvästi nuoria nöyryyttäviksi. Hän kertoo, että julkaisussa kerrottiin hyvin intiimejä asioita, esimerkiksi nuorten seksuaalisista suhteista. Näissä julkaisuissa kuvailtiin siis hyvin yksityiskohtaisesti nuorten yksityisiä asioita ja tietoja. 24 tunnin sisällä tilin perustamisesta tilillä oli tuhansia seuraajia, joista suurin osa oli kyseisen kaupungin lukiolaisia. Tässä vaiheessa tuhannet ihmiset näkivät nuoria nöyryyttävät julkaisut. Tili suututti monia ihmisiä ja lopulta tilanne paisui niin suureksi, että nuoriso ryhtyi mellakkaan yhden kaupungin lukion ulkopuolella. Mellakan jälkeen aloitettiin tutkinta siitä, kuka oli tilin takana. Henkilöiden nimettömyydestä huolimatta poliisi pystyi jäljittämään tilin perustajan seuraamalla tilin hallinnointiin käytetyn puhelimen IP-osoitetta. Jos tämä tilanne tapahtuisi Suomessa, mitä rikoksia siihen voisi mielestäsi liittyä? Mä haastattelin meidän Someturvan juristeja tästä tapauksesta ja he kertoi mulle, että laki suojaa meidän kaikkien kunniaa ja yksityisyyttä. Jos joku levittäisi meistä loukkaavaa valhetta, esimerkiksi tällaisella juorutilillä tai jossain muualla somessa, niin kyseeseen voi tulla kunnianloukkaus. Vaikka somessa levitetty juoru pitäisi paikkansa, voi sen levittäminen silti olla rikos. Jos joku nimittäin levittää ilman lupaa meidän yksityiselämän piiriin kuuluvia tietoja, voi kyseeseen tulla rikos nimeltä yksityiselämää loukkaava tiedon levittäminen. Yksityiselämän piiriin kuuluvat arkaluontoiset tiedot esimerkiksi meidän perhe-elämästä, terveydestä, seksuaalisuudesta ja ihmissuhteista. Kun tämä tilanne meni Ruotsissa oikeuteen, niin käräjäoikeus tuomitsi tilin takana olleet tytöt törkeästä kunnianloukkauksesta. Tätä rikosta pidettiin törkeänä, koska tilin julkaisut näkyi niin laajalle yleisölle, niiden tarkoitus oli ilmiselvä ja koska monet julkaisut sisälsivät uhrien valokuvia, nimiä, ikiä ja asuinpaikkoja. Ja vaikka nämä tekijät sai nämä juorut vinkkeinä muilta, niin heidän rikoksensa oli se, että he levitti näitä tietoja eteenpäin. Entä mitä seurauksia tilin ylläpitäjälle voi aiheutua? Tilin takana olevat tytöt olivat tuomion aikana 15- ja 16-vuotiaita. Suomessa, samoin kuin Ruotsissa, rikosoikeudelliseen vastuuseen joutuu 15-vuotiaana. Alle tämän ikäiset voivat kuitenkin joutua vahingonkorvausvastuuseen. Tässä tapauksessa nämä tytöt määrättiin maksamaan 570 000 kruunun edestä vahingonkorvauksia, joka vastasi sillä hetkellä noin 65 000 euroa. Ja koska tytöt oli jo rikosoikeudellisessa vastuussa, heille tuomittiin näiden vahingonkorvausten lisäksi myös rangaistukset, jotka tässä tapauksessa oli nuorisovankila ja nuorisopalvelu. Myös Suomessa tällaisesta toiminnasta voi olla oikeudellisia seurauksia. Kunnianloukkauksesta voidaan rikoslain mukaan tuomita sakkoa. Törkeästä kunnianloukkauksesta voidaan tuomita sakkoa tai enintään 2 vuotta vankeutta. Ja myös Suomessa tekijä voi joutua maksamaan vahingonkorvauksia niille henkilöille, joille omalla toiminnallaan on aiheuttanut vahinkoa. Kunnianloukkauksissa vahingonkorvaukset voivat vaihdella teosta riippuen sadoista euroista jopa 10 000.
Mitä voit tehdä, jos näet tällaisen juorutilin somessa tai joudut itse sen kohteeksi? Vaikka tämä tapaus sattui yli 10 vuotta sitten, ei ole lainkaan epätavallista, että vastaavanlaisia juorutilejä esiintyy somessa nykyään. Monet somealustat, kuten muun muassa TikTok, Snapchat ja Jodel, tekevät loukkaavien huhujen, kuvien ja videoiden levittämisen toisista ihmisistä liiankin helpoksi. Somealustojen algoritmit suosivat sisältöä, joka herättää tunteita, reaktioita ja keskustelua. Somessa levitetyt juorut voivat nopeasti eskaloitua, levitä isolle yleisölle ja saada isommat mittasuhteet kuin itse oli ajatellutkaan. Tällaisissa tilanteissa julkaisujen vahingollisuus voi kasvaa ja johtaa jopa rikokseen, kuten Ruotsin tapauksessa. Tässä muutama neuvo meidän asiantuntijoilta, miten voit toimia, jos joudut itse juorujen kohteeksi. Jos näet, että joku levittää sinusta juoruja somessa, on hyvä ensitoimenpide ilmiantaa julkaisu ja tallentaa siitä todisteita esimerkiksi kuvakaappauksilla. Jos tiedät juorujen levittäjän tai sinulla on siitä epäily, voi asiaa selvittää tekijän kanssa. Monesti ilmiantoakin nopeampi tapa saada loukkaavia sisältöjä pois somesta on se, että tekijä itse poistaa sisällön. Loukkaavasta juorutilistä tai somessa muuten levitetyistä loukkaavista juoruista voi myös tehdä rikosilmoituksen poliisille. Mistä voit saada apua tällaiseen tilanteeseen? Jos joudut loukkaavan juoruilun kohteeksi, on omasta jaksamisesta tärkeää pitää huolta. Tällaisessa tilanteessa on tärkeää pyytää apua joltakin, esimerkiksi omalta läheiseltä tai joltakin tutulta ja luotettavalta henkilöltä. Omaa oloa helpottaa, kun ikävät tilanteet ja tunteet jakaa jollekin toiselle. Jos kyse on selvästi esimerkiksi muistokoulun opiskelijoista tehdystä juorutilistä, juoruja levitellään myös koulussa tai tilanne muuten liittyy kouluun, kannattaa asiasta kertoa koulun aikuisille, jotta he voivat puuttua tilanteeseen. Apua saa myös someturvan asiantuntijoilta. Meidän tiimissämme on juristeja, sosiaalipsykologeja ja psykologeja, jotka ovat valmiina auttamaan sinua ratkomaan erilaisia somen kiusaamis- ja häirintätilanteita. Me tiedämme, että tällaisista tilanteista voi olla vaikea puhua kasvatusten jonkun kanssa. Siksi meiltä voi pyytää apua ihan nimettömästi ja luottamuksellisesti. Kukaan ei saa tietää, että pyysit meiltä apua, ellet itse niin halua. Kiitos, kun kuuntelit.